Joo. Elikkä olen Riikka Kaikkonen ja kerron teille, kuinka terveysasemakamppailu tuotti tulosta Jyväskylässä. Eli me tehtiin adressi keskustan terveysaseman lakkauttamista vastaan. Ja se tehtiin sen takia, että viime syksynä 26. marraskuuta meidän kaupunginjohtaja Markku Andersson esitti oman budjettisuunnitelmansa, jossa esitettiin, että tämä keskustan terveysasema lakkautettaisiin heinäkuussa 2015, eli tosi nopealla tähtäimellä. Lisäksi siinä oli, että avoterveydenhuolto keskitetään nopealla aikataululla 3-5 terveysasemalle. No, taustatietoina voin kertoa sen verran, että 2013 vuoden loppuussa Jyväskylässä oli 134 658 ihmistä. Asukasmäärän kasvu täällä 2000-luvulla on ollut suurten kaupunkien 6. nopeita ja näyttää jatkuvan. Arvioitu, että 2020 jyväskyläläisiä olisi jo 142 800. Ja silti suunnitellaan vaan, että vähennetään terveysasemia. No sitten kaupungin hallitus poisti omasta budjettiesityksestä tämän kohdan, mutta rivien välistä oli luettavissa, että se lakkaussuunnitelma ei ole mihinkään hävinnyt. Ja tosiaan jatkuu tämä, miksi se tehtiin. Keskustan terveysaseman alueella asuu noin 33 000 ihmistä ja muualla asuvatkin käyttää sitä, koska sinne on hyvät liikenneyhteydet. Keskusta on tiheimmin asuttua seutua Jyväskylässä. Keskustan terveysasemalla on 65 työntekijää ja missään vaiheessa ei selvitelty siinä budjettiesityksessä sitä, että miten asiakkaiden palvelut jatkuisi tulevaisuudessa. Jos keskustan asukkaat siirtyisivät muille terveysasemille, niihin syntyy kohtuuttoman suurta painetta ja sitten automaattisesti hoitoon pääsy venyy, vaikeutuu, koska eihän siellä ole resursseja tai siis edes tiloja palkata paljon lisää työvoimaa. Sitten kustannukset nousee, kun sairaudet ja vammat jää hoitamatta ajoissa ja inhimilliset kustannukset nyt tietysti, tai siis inhimillinen kärsimys, mikä siitä lisääntyisi, olisi itsestään selvä asia. Esityksessä lukee, että terveyspalvelujen supistus vaarantaa hoitoon pääsyn, erityisesti kiireettömässä hoidossa. Silti ei siitä sitten avattu sen enempää, että mitä sille pitäisi tehdä. Ja tästä ei kummemmin jaettu tietoa missään, että huomattiin onneksi, koska ollaan aktiivisia kunnallispolitiikassa, niin tämäkin kohta sieltä ja alettiin toimia, koska kommunistin on toimittava, kun peruspalveluja yritetään heikentää. Ihmeteltiin, että missä on demokratiaan kuuluva avoimuus ja yhteisistä asioista tiedottaminen, kansalaisten mielipiteen kuuleminen. No ei ainakaan sitä tässä tapahtunut. Yhdessä kokouksessa puhuttiin tästä asiasta. Mietittiin, että mitä tehdään. Ehdotus tuli, että kerätäänkö nimiä ja sitten kokouksen lopussa puhuttiin, että no, pakkohan sitä on jotain tehdä ja alettiin kerää adressia. Keräys tapahtui 5.11.–1.12, jolloin sitten oli määrä se adressi luovuttaa. Kerättiin internetissä tuolla adressit.com-sivulla, jota kyllä voi suositella. Siellä on tosi helppo tehdä adresseja ja kerätä nimiä. Tulostaa ne sieltä. Sitä jaettiin Facebookissa ynnä muissa paikoissa. Sitten kerättiin nimiä, kirjastoissa oli listat. Ammattikorkeakoulussa keräsin itse ja Kauppakadulla kerättiin Samin kanssa yhtenä päivänä. Eniten nimiä tuli keskustan terveysasemalta, jossa Mojo oli melkein joka päivä pitkän päivän keräämässä niitä nimiä siellä. Ja nimiä saatiin yhteensä 4500. Ja tämä adressi luovutettiin sitten kaupunginvaltuustolle ja perusturvalautakunnalle ennen kokousta silloin 1.12. Ja pitäisikö minun lukea tämä adressi vielä tästä kokonaan? Tämä ei ole kauhean pitkä. Adressi Jyväskylän keskustan terveysaseman lakkauttamista vastaan. Jyväskylän kaupunginjohtaja Markku Andersson esitteli 26.10.2014 talousarvioesityksensä, jonka yhtenä säästötoimenpiteenä keskustan terveysasemasta aiotaan luopua 1.7.2015. Lisäksi avoterveydenhuolto koko Jyväskylässä on tarkoitus keskittää nopealla aikataululla 3-5 terveysasemalle. Tämä heikentäisi palveluita entisestään sekä vaikeuttaisi hoitoon pääsyä sekä lisäisi terveysasemiin kohdistuvaa painetta. Terveyspalvelujen supistus vaarantaa hoitoon pääsyn, erityisesti kiireettömässä hoidossa, sanotaan esityksessäkin. Lisäksi epäselväksi jää, mihin tiheästi asutun keskustan terveysaseman asiakkaat aiotaan ohjata.
Keskustassa asuu autottomia ja vähävaraisia ihmisiä, joille esimerkiksi bussikyyti toiselle terveysasemalle on kynnyskysymys hoitoon hakeutumisessa. Toisaalta monet keskustan ulkopuolella asuvat käyttävät keskustan terveysasemaa, koska sinne on parhaat liikenneyhteydet. Useat esimerkit ovat osoittaneet, että hoitoon pääsyn pitkittyessä myös kustannukset kasvavat. Samoin kasvaa myös inhimillinen kärsimys. Me emme suostu rahan säästämisyrityksiin ihmisten terveyden kustannuksella. Tämä adressi luovutetaan kaupunginvaltuustolle silloin, jossa budjetista on tarkoitus päättää. Ja me allekirjoittaneet jyväskyläläiset vastustamme Jyväskylän keskustan terveysaseman lakkautusta. Ja tosiaan 4500 nimeä siihen tuli. No, adressiin suhtauduttiin tosi hyvin. Monet hämmästeli sitä, että kuulivat asiasta ensimmäistä kertaa vasta kun näkivät se adressin. Saatiin paljon kiitosta siitä, että nostettiin asia esiin ja tehtiin jotain asian eteen. Monen kirjava joukko kaupunkilaisia vastusti terveysaseman lakkauttamista ja myös toisia terveysasemia käyttävät ihmiset olivat tietysti siitä kiinnostuneita ja huolissaan myös omien terveysasemiensa kohtalosta. No meille sitten palautui listoja myös toisesta adressista, tai siis samaa asiaa koskevasta asiasta, mutta jonkun toisen keräämänä, ja liitettiin sitten noin 70 nimeä sinne meidän adressin joukkoon ja luovutettiin ne myös, koska kyseessä oli keskustan terveysaseman lakkauttamista vastaan oleva adressi. No, keskustelujen perusteella ihmiset oli huolissaan etenkin ikäihmisten, autottomien ja vähävaraisten terveydenhuollosta. Ja tuonpas minä jo sanoinkin. Ja me saatiin aika paljon näkyvyyttä keskisuomalaisessa tämän aiheen tiimoilta. Ja siellä taisi olla 3 juttua tästä. Tässä on kuva, jossa me sitä luovutetaan tälle herra Partaselle. Siinä Riikan vieressä on Matti Vääränen eli Mojo, joka istuu sillä terveysasemalla päivittäin tuntitolkulla. Kyllä. Sen verran vielä täsmennykseksi, että keskellä on siis valtuuston puheenjohtaja Pauli Partanen kokoomuksesta ja vasemmalla perusturvalautakunnan puheenjohtaja Mauno Vanhala perussuomalaisten edustaja. Kyllä, oli kutsuttu sinne kaikkien valtuustoryhmien puheenjohtajat, muutamat sinne paikalle saapui ja muutamat ei. No, mitä seurasi tästä adressista? Keskustan terveysasema ei lakkaa 1.7. tänä vuonna, vaan ensin on tehtävä kunnon selvitys palvelujen järjestämisestä. No, sitten on puhuttu siihen malliin, että sitten kun uusi sairaala valmistuu 2020, niin keskustan terveysasema voitaisiin lakkauttaa. Mitäs me hyödyttiin tästä? Saatiin arvokasta näkyvyyttä varsinkin siellä keskisuomalaisessa. Saimme kokemuksen onnistumisesta ja meillä oli tekemisen meininkiä, ei pitkäkestoista pähkäilyä, tehdäänkö jotain vai ei, vaan yksi kokous tehdään ja sitten tehtiin. No, mitä seuraavaksi? Tosiaan 2020 keskustan terveysasema on taas lopetusuhan alla, ehkä jopa aiemmin. Meille tuli ilmi sellainen juttu, että siellä on sisäilmaongelmia jonkun verran, eli sitä käytetään tietysti puolustuksena lopetukselle. Myös Kuokkalan terveysasema on lakkautusuhassa, koska sitä ei mainita näissä asiakirjoissa niiden 3-5 aseman, niin kuin, että se olisi mikään niistä. Sitten siellä budjettiesityksessä puhuttiin näistä avoterveydenhuollon sulkuajoista, joita pitäisi lisätä. Samoin palveluseteleja ja ostopalveluja on suunnitelmissa lisäillä. Tässä on taustalla oikeiston pyrkimys pienentää systemaattisesti julkista sektoria. Ja mitä tästä kaikesta seuraa? Meidän tehtävä on seurata aktiivisesti tilannetta, pitää tärkeät asiat esillä, kuunnella kansalaisten mielipiteitä ja tehdä kaikkemme laadukkaiden julkisten lähipalvelujen eteen. Kiitos.